Mä oon tuuli. Ikuinen tuuli. Mä oon puhaltanut täällä aikojen alusta asti. Mä oon nähnyt ihmisen saapumisen näihin metsiin ja laaksoihin. Mä oon nähnyt, kuinka suot ja metsät on kaskettu pelloiksi, maat jaettu ja maata alettu viljellä. Mä oon nähnyt, kuinka tehtaan piiput alkaa tupruttaa, kuinka kylistä tulee kaupunkeja, kärrypoluista moottoriteitä. Mä oon tuuli. Ikuinen tuuli. Mä oon nähnyt kulttuurien kehityksen ja sen, mitä ihmisen käsi on tehnyt näille maisemille. Mä oon nähnyt kaatopaikat, jotka kasvaa kasvamistaan. Mä oon nähnyt luonnon ja vesien saastumisen. Mä oon nähnyt avohakkuut. Mä oon nähnyt, kuinka mikään ei riitä. Mä oon tuuli. Ikuinen tuuli. Oi pientä ihmistä, joka urheasti selviytyy säälimättömien luonnonvoimien armoilla. Vaikka kuinka puhalla kylmää hallaa ja viimaa, hän punnertaa eteenpäin. Oi pientä ihmistä, joka unohti varjella luonnon harmoniaa. Oi pientä ihmistä, joka näki vain oman etunsa. Pientä taistelijaa, joka rakensi parempaa huomista ja suojaa perheelleen, mutta ei muistanut suojella luontoa. Kuuntele mua, tuulen ääntä. Mä oon tuuli, ikuinen tuuli.